Okei, moi vaan kaikille, se oli Shifter taas. Mä en tiedä, kuuletteko tätä musiikkia. Mä toivon, että te ette kuule tätä, koska mä ehkä sittenkin otan sen pois, koska jos se kuuluu liian kovaa. Mutta joo, mä olen, niin kuin tiedätte, jotkut niin tämän kompositun, eli siis kerää 1000 kierrätyspistettä saadakseni se lahjan. Ja mä olen nyt saamassa yhtä lahjaa, mutta mä haluan silti kierrättää näitä vähän, joten mä vähän niin katsoin, mitä voisin kierrättää. Mä oon kierrättänyt jo aika lailla kaikki. Näissä kierrätän ne, jotka maksaa mahdollisimman vähän, ja minkä mä voin ostaa uudestaan, syystä tämä en ainakaan tarvitse minnekään. Jolla mä en pidä se koko päivää, mutta silloin mä ehkä pidän muuta. Ja sitten niin nämä kierrätyspisteet aika kenkiä mä en kierrätä, koska mulla on vielä niin vähän. Enkä mä tiedä hiuksiakaan. Ei. Kuitenkin, kuin paljon niin saisit sitä niin kannattaa aina katsoa. Joo. Ja se kun muukin tekee tätä. Mä en tiedä. Monikaan ei edes niinku tyyliin tiedä tästä. Silloin palloa en tarvii. Niin monikaan ei edes niinku kauheasti tiedä tästä. Koska niinku no ei edes tarvii tätä minnekään. Ja mä niinku ylipäätään niinku kierrätän ne tavarat silleen, mitä mulla on, mitä mulla ei ole ja mitä mä en tarvii minnekään. Ja siis jo. Mulla on täällä mä oon kierrättänyt aika lailla jo kaiken vähän aikaisemmin. Siis niinku, oh my god, enää kierrättää. Oh my god. Mulla on ihan sairasti tavaraa täällä. Mutta sit kun niinku sä oot kierrättämässä jotain, niin sit sä tiedät, että haluat kierrättää sitä, koska se on niinku jotenkin sulle niin tärkeä. Ja anteeksi, mä tuli tähän häirikkä. Ei ole lopettaisikaan. Joo, en mä tiedä. No siis kun niissä petseissä ei oo mitään. Mä en oikeesti tiedä, mitä mä kierrätän täältä pois. Mä niinku tarvisin kaikkia. Nyt mä en tiedä, niinku, että tarviks mä jotain. Sitten niinku, sitten mitä mä en tyyliin tarviin, niin sitä maksaa sit niin. Okei, tota mä en tarvii. Sitten niinku esimerkiksi 29 kierrätyspistettä eli toikin. Niinku ennen kuin kaikki mitä mä tarviin, niinku on ihan sairaan niinku paljon näitä kierrätyspisteitä. No mä en tarvii tätä, koska mun on toi. Hyvästi. Tulee ikävä. Sniff. Näin. Mä oon täällä mun kaverinkin ukolla nyt, että mä vois täällä vähän, kun mun kaveri ihan itse pyysi mua, että mä voisin poistella täältä jotain, koska se ei itse pysty poistamaan, koska tiedätte joitakin ihmisiä, jotka ei niinku pysty, koska ei vaan niinku pysty. Okei, mä en tiedä. Toivottavasti se ei oo saanut näitä joitain lahjaksi, koska musta tuntuu ihan sairaan pahalta poistaa. Mitä sä teit Arvis? Oh my god, on niin vaikeeta. Koska täällä mun kaverilla on niin vähän tavaraa. Okei, ton mä poistan. Tää tuntuu sinänsä aika pahalta poistaa neitä, koska niinku mun kaverilla on ihan sairaan vähän tavaraa. Mut jos mä sit poistan jotain väärää, niin mulla on aika paljon rahaa täällä, niin mä voin ostaa sitä sille takas. Mut sinänsä sehän voi itekin ostaa jotain. Okei, mihin se tarvii näitä? Mihin se tarvii tätä? Okei, mä nyt poistan tän, mutta kierrätän tän, mutta mä toivon, että se ei suutu mulle, koska noita ei saa melkein yhtään mistään. Kai sä voisit jollekin niin kuin ihan aloittelijoille mennä kysyä. Hei, onko sun kruunu? Voisit sä ääntää sen mulle? Okei, tota saa joka paikasta. Just älysit, että se oli sen kaulassa. Eikö tää oli sen kaulassa? Ai niin joo. Mun kaverin lempivärin pinkkiä. Mä haluan tota poistaa. Valkoinen. No, meni joo. Siis. Okei. Nyt lähtee poistaminen.
Siis siellä on täällä ihan sairaasti, mitä se ei tarvii. Miksi se ei ole niinku aikaisemmin? Mä halusin kierrättää ton. Mut mä en kehtaa. Mä en vaan kehtaa kierrättää sitä, koska... I don't know. Mistä se saa näitä... Siis sulla on niinku nää kaikki niinku aloitusjutut niinku kahdesti. Niinku vatsa. Niin se tarvii näitä. Okei, mä aloin noin paljon. Mutta mun kaverilla. Joten nyt ei pitäisi olla enää paha. Me saadaan ihan kohta tämän mun kaverillekin lahja. Joten mun kaverin nukolle. Ihan kohta. Niitä mä voisin vielä poistaa. Oh god. Siis meillä kummallakin on lemmikkejä, mutta tää niinku peli ei sua anna meidän poistaa niitä lemmikkejä. Niinku... Heti oo poistamassa mitään lemmikkejä. Musta tuntuu, että mun kaveri ei tarvitse tätä, koska mun kaveri ei ikinä käytä näitä. Se vielä ostaa. Poistetaan kaikki hiukset, ei sinne mitään. Okei, mun kaveri ei tykkää liilasta, mä tykkään liilasta, mun kaveri ei tykkää liilasta. Miksi ei vaan lähettänyt näitä mulle? Noista se ei halunnut luopua, koska noista sai joltain sen entiseltä oh god. Mistä näin, koska nää on aloitus, eikä mä usko, että kaveri tarvii tätä minnekään. Mutta eikö meni poistaa joku minä istun, mä en kehtaa. Okei. Nyt siellä on sitten lähettänyt vähän tavaraa ja luomasta mä otan itseltäni kuitenkin saan lahjaksi. Really? Voisin saada sitä tavaraa, mä sain jonkun frikin kakku. Missä se kakku? Jos mä haluan kierrättää sen kakun. Pitäis ne olla niinku silleen, mä en voi kierrättää kakkuja. Mä en voi kierrättää, mitä mä oon saanut lahjaksi. Tää silleen ei oo reiluu. Mennään takaisin tänne, katsotaan. Siis missä on tää kakku? Mä haluan kierrättää sen kakkuun. Mä en tarvitse sitä mitenkään. Mikä se kakku olisi ollut? Saiko sen kakun edes? Oh my god, MSP, mä vihaan sua. Niinku, yes. Aika katos, mitä se on täältä. Kakku. Okei, tuolla voi edes tehdä jotain. Mut mä en voi niinku... Joo. Hyvä MSP. Mahtavaa. Se on niinku parasta MSP. Yes. Niinku yes. Yes. Okei, kuka on pyytänyt mua kaveriksi? Ai niin, sit jos te haluatte pyytää mua kaveriksi, niin mä hyväksyn ne pyynnöt. Mut sit kun mä saan VIPin, mä hyväksyn kaikki. Mut ennen kuin mä saan sen VIPin, niin mä hyväksyn ainoastaan... Mä hyväksyn ainoastaan ne, jotka on yli 6-levuisia. Koska niinku, mä en ymmärrä mitä järkeä mun siinä, että jos mulla on jotain ihan huonelevuisia, no pienilevuisia tyyppejä, ja sit ne ei käykään MSP:ssä jo. Okei, mä otan sellaisia tyyppejä, jotka käy MSP:ssä ja pysyy MSP:ssä ja on MSP:ssä. Ihan sama millä levuilla on, mutta kunhan vaan pelaa tätä peliä. Ettei niinku, mulla on jotain niinku kavereita, jotka ei enää pelaa. Se on hyvin sad. Mut joo, ei mulla sinänsä mitään muuta ollut. Sitten kun mä saan sen VIPin tälle uvalle, mä yritän saada paremman kuin yhden kuukauden Star-VIPin. Nyt jos en mä saa parempaa, niin sitten mä kuitenkin näytän, että pitää sit tästä. Tosta. Okei. Ykkösestä. No, tää on lukut kuitenkin. Joo. Ja sitten mä teen vaikka 25. päivä semmosen,
että mä en niinku avaa niin 18 lukua. Tai jos mä tein sen 18 päivä, niin se on todella, mutta siis mä en niinku avaa noita viikkoluukkuja niinku loppuun. Et mitä sit siinä on jäljellä, niin siinä on sit ainakin nää luukut, nää 3 luukua. Niin mä avaan sit ne jossain eri videolla, sillä että te näette mitä niistä tulee. Joo. Mä olisin siis tällä hetkellä mitään muuta ollut. Ai niin joo, mulla sain yhden lahjan. Mä sovin sen, että mä avaan seuraavassa mun lahjavideossa, mutta mä avaan sen nyt, koska motivaatio. Eli siis okei, mä en lue tätä nimeä. Mitä mä saan? Jei! Oh my god. Mistä te revitte näitä värejä? Ja toi paita ei sovi mun päälle, jos mulla on jotain. Mut siis... Kiitos, taksamykät. Jos mä en käytä sitä, niin mä annan sitä toiselle tyypille. Ja jos mä en anna sitä toiselle tyypille, mä kierrätän sen ja mä saan kierrätä tavaroita. Vitsi, mä oon ilkeä. Kiitos. Elokuvakasa. Kiitos sulle ihan kauheasti tosta, koska I like it. Mut se ei vain sovi. Se ei vain sovi tähän pukuun. Ei tähän pukuun, ei. Mä tarvitsen nyt kriisitilanne, ei. Toi paita on ihan kauheen näköinen. Ilman yhtään tämmöstä. Oh my god. Niin kun läpää. Kiitos. Mä oon niinku 247 mun kaverin kekkäyttiksellä, koska siellä on mennyt moti pelaamiseen. Okei, se nyt... Mä vähän sit kun tää elataan niin paljon. Mut kuitenkin. Kiitos kun olette katsoneet tämän videon tähän asti. Mä yritän tehdä nykyään aktiivisemmin tällekin kanavalle videoita, mut siinä saattaisi tulla välillä silleen, että mulla menee vaan multipeli pelaamiseen, mä pelaan Minecraftia. Ja sit mulla tulee siihen toiselle kanavalle videoita, että mulla on niinku tämmönen, että mulla tulee vähän niinku kummallekin kanavalle aina välittää videoita. Mut mä meinasin silleen, että mä en nopeena tätä videota, tätä niinku mun ääniä. Koska se mä välillä niinku puhun aivan liian nopeasti. Ja siis se nopeentaa sen niinku ihan kauheasti. Silloin aina kun mä kuvaan niinku nopennuksella, mun pitää puhua silleen niinku sairaan hitaasti. Eikä se ole oikeesti kiva. Joten mä meinasin nyt, että mä en nyt nopeena tätä videoa, mut jos tää kuulostaa ihan kauhealle, niin sit mä nopeenaan tämän videon. Koska en tykkää. Mutta saatte itse sanoa, että nopeenaanko mä tän videon vai en nopeena. Koska niin kun mä haluan vain tietää, että nopeenaanko mä niitä videoita vai en, koska mä haluan tietää. Mut ei mulle muuta. Kiitos kun katsoitte tämän mukavan videon. Jos tää oli edes mukava. Hehe. Niin. Mä en tiedä miksi muutti sitä, kun se mulla aikaisemmin. Mut joo, ei mulla sit siinä mitään muu aineikospaa mä laittaa tänne. Ois voinut laittaa jo ajat sitten. Kuvaan. Okei, Mut joo, ei mulla siis siinä muuta. Mä läpetelen tän videon tähän. Mut joo. Nähdään ensi videossa se... Joo, nähdään ensi videossa se olisi moi.